pikkusen siirrä. Vittu toi Make tulee just on. Make! Ota vähän oikealle jos käy. Jees. Mikä? Mä en tiedä. Hyvä Jari, jarrua! Pidä, ei käänny! Sinulle vaan, sinulle vaan. Pysy. Haloo! Mä hävisin ton viimeisen. Mä lähden ihan just tulla. Noniin, moi! Vittu kun ei oo pisteaika. Isä. Ai. Mitään tää pyöreä on. Käänny! Heti kippaa. Saa pisteet vittu. Kippa. Kumalla toi miinus on? Tää kummallakaan nauhaa. Oho, mä unohdan tän kuvaustehtävänkin aina välillä. Kamera kuvaa ihan vittu. Sama oli mulla Hämeenlinnassa. Matsi oli tuolla kameralla, sitten tiedätkö sä tonne. Huudat silloin minuutin. Hyvä! Ohi! Vittu. Saatana sen pystynyt pitää, niin se olisi. Perkele. Mä en nähnyt mikä juttuun se jäi. Eikö sillä käsi sinne huonosti vai? Saiko se Amerikanan kiinni? Mikä siellä? Oi vittu. Marko. Tää? Onko sulla pronssi? Teemun kanssa. Älä vaan päästä sitä päälle.